Mitä te oikein puhutte? Liikaa. Jättäkää kohtalonne, en kyllä vuoroon käsiin. Jos se on hyvä koira, ja Maja, minä en kyllä kuora olen erittäin hyvä koira. Kaiken pitää olla symmetriassa, siististi järjestyksessä. Eikö me pienten harmaiden aivosalueen? No. Kertokaa, mitä kuulette pimeydessä. No, henkäisyjä. Monia lyhyitä henkäisyjä. Tuolin kaatumisen äänen. Metallin kilahduksen. Tällaisenkö? Anteeksi. Tällaisenkö? Aivan tuo hän. Miten merkillistä samanlainen ääni. Valojen sammumisen jälkeen kuului aivan niin kuin silkin repeämisen ääni. Jonkun puku varmaan repesi. Käripuku. No ehkä Lucian. Barbarahan istui tässä minun vieressä. Skopoklamiini. Hypsoklamiini. Mitä? Kyllä ne olivat kaikki täynnä eilen illalla. Olen aivan varma siitä. Tohtori. Tohtori Kareli kävi niitä lääkkeitä läpi, juu! Luonnollisesti oli vilpitömän halukas hänen paikalla ja sali jopa ruumistarkastuksen. Itse asiassa vaatin, että minun tutkitaan. Aamman, koska olen kunnian viesti, ei ollut muuta tapaa toimia oikein. Varmasti ilutaan, entä tänään? Tänään asiat ovat toisella tolalla. Tänä aamuna huomaan kuitenkin, että tein virheen. Varma. Aivan varma. Olin hermostunut, kiihtynyt. Olen kiitollinen, että noudatte pyytäni, mutta minusta olisi parempi, että te lähdette. Aivan. Niinkö? Niin. Tämä asia sitten sopii, eikö niin? Ei ehkä aivan. Enkä ole käynyt töihin. Te olitte Sir Glorin yksityissihteeri, ettekö ollut? Kyllä. Ja siinä ominaisuudessa te tiesitte parhaan. Kyllä, olen saanut jonkin verran tieteellistä koulutusta ja autoin välillä hänen tehdessä kokeita. Monsieur Poirot, en halua enää kielellä. Tiedän, että vaimoni pyysi teitä jäämään tänne eilisiltana, mutta hän oli hermostunut ja hysteerinen eikä varmastikaan tiennyt mitä teki. Siis tämä juttu liittyy kaikkein eniten minuun. Ja tunnustan nyt teille aivan suoraan, etten välitä hittojakaan koko kaavasta. Niin viidellä ihmisellä on tilaisuus varastella kaupan. Niin kauan, kunnes yksi heistä todetaan syylliseksi. Kaikki muut neljäkin ovat epäilykset alas. Tuotori Graham on saapunut. Minä haluaisin paikkaa pari sanaa kanssa. Poistavaa, minä tulen heti. Suokaa anteeksi. Mitä hän tekee täällä? Olen tietysti kaupanessa. Vieraan valtion agentti! Niin, no kyllähän sinä tiedät, miten nämä asiat menevät. Salaileva vanha kelmi, ettekö se olekin, Monsieur Poirot? Se rouva Amory, jonka kanssa te juttelitte, kun minä tulin sisään. Siinä vasta on hyvännäköinen nainen. Te taisitte oikein innostua, Monsieur Poirot.